itselleni. Joo, mutta eipä vaan tullut. No nyt on sitten ei ku sinun vuorosi. Mm. No. Nelonen. Mm. Ja sitten Eevalle. Fyyra. No niin. Ykkönen. Eeva. Niin siellä saunan vieressä oleva tontti on sitten se tyhjä tontti, joka olisi jäänyt Erkille, jolle se olisi halunnut sinne urjahuipulle. Mm. No, onko se nyt kaikki sitten kirjoissa ja kansissa? Ettei tuu jäljestäpäin sanomista. No on, on, on. Huomenna on sitten sinun vuorosi. Mm. Oletko sä nyt ihan tarkkaan ajatellut, mihinkä sinä sen tonttis haluat? No totta kai Erkki tietää. Eihän se muuten sinä olisi pyrkinytkään. Vai mitä vielä sen? Älä muuttele niitä. Rajan pitäisi mennä tästä koivusta sitten suoraan ylös huipulle saakka. Siellä tulee sitten vastaan ne Kaukovaaran maat. No sieltä tänne on täsmälleen 1000 metriä. Tästä koitetaan leveyttä 150 metriä, niin silloin tulee palstalle tilaa semmoinen 15 hehtaaria. Tuo sorakuoppa on nyt jäämässä sitten sinun maillesi. Joo, ei se minua haittaa. Kyllä sitä edelleen voi ottaa soraa tilan tarpeesi niin paljon kuin huvittaa. Niin minä ajattelin vaan, että se on semmoinen rumentava tekijä. Mutta jos ei se sinua haittaa, niin mikä siinä? Ei. Eikä sen 15 hehtaarin kanssa niin nuuka tarvitse olla. Minä ehdottaisin, että otetaan se raja tätä puroa myöten. Niin siinä on sitten semmoinen luonnollinen raja. Sehän on hyvä ehdotus. Joo, tehdään niin. Kyllä se mullekin sopii. Sinun poliisisisares tulee. Hyvää huomenta. Huomenta. Sä vissiin nukuit oikein hyvin. Isä, annakohan mä sulle ollenkaan kahvia? Eiköhän vedetä sitten se ensimmäinen linja tota purovartta myöten. Joo. Otas toi. Isäntä ottaa sitä mittaa, niin siirretään vähän rannemmin. En mä ymmärrä sua. Mitä sä tältä palstalta haluat? Tää on ihan mahdoton tehdä metsätöitä. Ja sit tää metsä ei koskaan tuota kyllä yhtään mitään. Annan lisää kahvia. Hyvä paikkahan tämä on kuin mikä. Unelmalinnan rakentamiseen. Joo. Onks tarpeeksi? Joo. Sano nyt suoraan. Mikä sua tänne vetää? Katos nyt Jaana, mitkä maisemat täältä aukee. Näkee koko Kainuun kauneuden. Niin. Täällä on ilmaa ja tilaa hengittää ja olla vapaat. Ei tuu semmoista samanlaista ahtaan paikan kammoa kuin siellä alhaalla. Mut yhtä asiaa mä en käsitä. Mm. Et minkä takia tän palstan piti olla näin pitkä? Kilometrin pitkä. No pitäähän tänne huipulle nyt sentään tiekin olla.